niin onko se jonkinlainen taakka, että jengi olettaa, että hei, kerro Jukka vitsi? No, mähän en oo oikeesti siis hauska. No mä tiedän sen. Kyllä mä kysyn. Siis mä tarkoitan tällä sitä, että on kahdenlaisia koomikkoja mun mielestä noin karkeasti ottaen. Eli on ihmisiä, jotka on seuramiehiä, on heti niin kuin iskee juttua, ottaa tilanteen haltuun. Ja sitten on niitä tyyppejä, jotka kelailee ja kirjoittelee ylös ja sit menee esittää ne hauskat. Mä kuulun niihin kirjoittelijoihin ja kelailijoihin. Kyllä mä kans mietin sitä, että mä saadan joillekin ihmisille provisoida erityisesti kuvaisesta, että mä oon täällä perjantaina ja mä huudan ja touhun. En mä oon arkettunikaan tommonen. Et siinä on nyt kaksi puolta. Sitten on taas semmosia tyyppejä, jotka vouhottaa koko ajan niin äänessä missä tahansa. Niin mä hyvin ymmärrän, mitä sä haet tuolla, että on kahdenlaisia esimerkiksi. Joo. Ja sit on tavallaan... Sä voit rakentaa sen sun komiikan siihen, että sä olet valloittava persona helvetin hauska. Tai sit sä voit rakentaa sun komiikan tietynlaisiin hauskoihin oivalluksiin, joita sä teet vaan päässä sisällä. Ja sit pitää vaan tehdä vaivaa ja tehdä puhuja sitten, että sä saat sen päästä ulos tarpeeksi hauskaksi. No onko kovin erilaista sitten tehdä tämmöistä TV-ohjelmaa, missä teillä on varmaan monta tekemässä siltä, tai sitten jos on omaa keikkaa, niin sä suolat oletettavasti kaiken itse. Kuinka iso porukka teitä on tekemässä vaiheja noin viikolla? Noin viikolla on tekemässä meidän kuvatiimin keskeinen osa, joka usein jää mainitsematta itseltäkin ja ihmisiltä jää huomioon. Sitten on se leikkaa graafikko, apulaisohjaaja, jotka tekee perinteistä tällaisen graafisen sisällön, se nousee paljon tosi mieltä hauskoja kuvia. Sitten meillä on käsikirjoittajia nelisen kappaletta ja sitten yksi taustatyötä.